Ja tässä 15-vuotiaiden 100 metrin selärissä keskiradat menevät mukaan, joilla sadasosan erolla 1.04.73 ja sitten muut tulevat muutaman sekunnin perässä. Ja tällä hetkellä viimeistä eristä kärkipaikkaa pitää Kiira Kangasniemi 1.11.34 ja erittäin tasaisesti tässä 15-vuotiaiden kuumassa erässä aloitetaan. Ja onko Laura Zellberg ottanut johtopaikan? On. 32.18. Sylvia Kuusistolla 32.72. Ja Rebekka Uoto 32.83. Ja tällä hetkellä Seetuksen Laura Zellberg radalla 5 kiskoa ja hallitsee tätä kilpailua ja siinä muut mitallistit tällä hetkellä tulevat ympärillä Rebekka Uoto ja Sylvia Kuusisto ja Laura Zellberghan tulee tässä ostamaan selkeän ykkössijan. Laura kellottaa tänään ikäkausimestaruuteen 1.06.13. Sylvia Kuusistolle 1.07.82 ja 5/100 osaa Sylviasta Rebekka Uoto.